YouTube, tänään pelataan vaan Clash Royale, joten tehdään nyt 3 kruunun challenge, niin kuin, että määrätään 3 kruunua. No niin. Ootas, mä otan täältä mun dekistä. No niin. Me aloitetaan tekee se nytte. Ootahan. Ottakaa toi jo vähän päällä. Ottakaa mä otan tän vähän kaiken pauselle. No niin, me jatketaan tätä peliä. Okei, me yritetään nyt tää 3 kruunun challenge. Joo, täällä on niinku, joo. Mä oon sitten vasta aloittanut tän ja se on jo vasta 7 levelillä, joten en oo mikään kummonen, en oo paras. Tää on siis mun serkku, kenen kanssa me pelataan tässä. Niin me onnistuttiin tässä pari kertaa. En usko, että onnistutaanko uudestaan, mutta monesti ollaan yritetty. Tää on tehnyt Nika Knight ja Molt on yrittänyt tehdä tätä samaa. Ne on onnistunut pari kertaa siinä. Ehkä, en oo varma. On kahtonut ainakin yhden, missä on onnistunut. Niin. Mä laitan siihen asti, kun meillä... No, en palatakaan. Ei mitään, unohtakaa toi koko juttu. Joo. Laitetaan vasta tästä tornado tuohon noin. Toi roketti tonne. Laitetaan poisoni. Vetääks tuo mun toveri alas? Ei. Ihan. Joo, eli siis me en usko, että tätä onnistuu. Mä laitan tämän tähän näin, että näkyy tosta noin. Älkää sitten välittekö tuolta kuulunut ääniä, koska... No ärtyjä. Näin siitä tulee paljon kovempi niinku Lightningin istu. Näin. Joten... Odottakaas. Ottakaa, mä yritän saada tästä laitettu arvit sinne. Noniin. Nyt onnistu. Ei, se oli liian lähellä. No, mutta me palataan kohta toisen erän jälkeen. No niin, ja nyt taas uusi peli. Katsotaan toimiks tää. Nyt jos tää onnistuu. Ja tää on sitten hyvä kombo, eli se roketti ja fireballista tekee niinku saamellisesti lämää tohon toveriin sitten. Ja niinku... Saapa sitten tämä. No kannattaa yleensä ottaa tuo Goblin Barrel ja sitten tämä tekee hirveästi lämää. Nyt mä otan tän poisoniin. Odottakaa. Näin se tekee enemmän damagea musta. Joo. Sori jos mä oon nyt hiljaa tässä vähän, koska mä nyt mietin, että miten tää onnistus paremmin.
Sä veti mun lämät ihan heti pöhölle. Joo. Nyt tän pitäis onnistua. Se piilu. Noin. Goblin barrel sinne niin. Sitten laitetaan poisoni. Tää tekee ihan hyvät lämät tähän. Oho, sehän laittoi oikein. Joo, tää ei sitten tee mitään tää. Venässä laittaa nyt sen siihen. Okei. Nyt. Onnistusko? Ei! Se ei taaskaan onnistunut. Joo. Oottakos yksi juttu. No niin. Joo, me pelataan nyt Craft Challengea tästä. Joo. Mutta aion mennä Princellä. Musketööri on mun hommia. Lava Houndi, en mä tiedä miksi. No. Infernal Dragoni, koska en mä tiedä, niin alkaa sitten ruvetko te miksi et ottanut tuota toista, se oli paljon parempi. Mä tykkään Infernal Dragonista, se on hyvä ja se tekee paljon lämää. GG. No ei vielä. Oh no, ei. Miksi mä annan sitten noin? Herran Jumala, vaan mulle tekee paljon lämää. Joo. En mä tajua saa tän toveri alas. Joo, en mä saa. Joo, en mä saa tätä. Mä en tiedä voittaa mun serkkuu edes tässä pelissä. No niin huono. Paitsi siis toi nyt vaan vetäis tonne toverille asti. Kyllähän mä saan ton yhden toverin edes alas. Joo, se sai ton joo. Mä en voi enää mitään. Paitsi jos toi nyt vaan räjähtäis tohon, niin kyllä mä sitten ehkä voittaisin. Box. Jos noin Lava Houndit vetäis ton alas. Eikö? Ei sitten. Infernal Dragonilla. Oh no. Okei, mä annan vaan vetää tosta mun toverista, en tiedä miksi. Mutta kyllä mä saan yhden toverin alas. Otetaan mun Prince alas. Otetaan ne minionit sieltä. Ei sitten. Otetaan Lava Houndi. Joo, kiva. Kiitos sitten tosta. En ois kyllä tarvinnut. Mut kai tää Lava Houndi pystyy vetämään tosta. Joo, nyt me vedetään tällä alastaan. Laitetaan noin tohon. Tää vetää nyt. Joo, tää vetää hirveesti lämää tähän. Sit vaan tämä. No. Ei. Laitetaan Fire Spirit tohon, niin box. Joo, mä hävisin tää peli. En mä voi enää mitään. Joo, mä hävisin tää peli, joten voitais mä hyppään Kingtoveriin. Mä pelaan tän pelin, niin sit mä lopetan, koska tästä tulee liian pitkä. Ja mä en tykkää siitä, muuten sitten tulee liian pitkä. Tossa ei ollut mitään järkeä, mutta oi joo, toi oli paha. Nytten Inferno. Miksi mä sanon aina Inferno? No niin nyt se Inferno tuli se. Oh no.
Oh no. Toi tekee lämää. Toi tekee muuten paljon lämää. Mä saatan hävitä tän peli. Oh. Okei, nyt jos tää laavahoundi pääsis mä tonne. Nyt jos tää laavahoundi pääsis mä tonne. Sä et oo tosissas. Okei, nyt mä saatan voittaa tän pelin vielä. Okei, mä saatan vielä voittaa tän pelin. Voitanko? Kumi voittaa. Yes! No, eiköhän tää ollut tässä YouTube. No, moikka. Wow. Moikka YouTube.